rupesin lukemaan rakennusselostetta, niin Hertilelli, Tervaleppä, sisotus saunassa. Ja jees, tää on meidän. Joo, no lapsethan tykkää joka kerta, että mennäänkö saunaa. Ja saunassa on vesipistooli teitä varten, että se vesisotaan sitä, että saa mummi ja pappaa ampua naamaa. Kun päätettiin, että tänne muutetaan, niin asunto ei ollut vielä edes aloitettu rakentamaan. Ja me käytiin kattoa, kun kuoppaa tehtiin. Ja tietenkin tekniikan ihmisenä olin kiinnostunut, miten me tehdään tätä taloa. Ja sitten kun meidän kerros oli valmis ja seuraava, silloin varmaan päästiin ensimmäisen kerran. Sitten tulee sisään tänne. Ja en ole koskaan aikaisemmin en ole päässyt laittamaan kotia tällä tavalla. Tämä oli mulle niin kuin unelmajuttu, että mä saan ihan itse nyt kaikki määritellä, miten laitetaan. Ja yhdessä tietysti Erkin kanssa, mutta myös yksin. Meillä on nyt niin kuin uusi alku tässä eläkeläiselämässä. Loppuelämän uusi alku.